sä oot nähnyt nyt elokuvan. Joo. Oliko muuten eka kerta, kun näit sen? Oli. Oli. Tota, kolme sanaa, mitkä tulee ekana mieleen elokuvasta. Oh. Rakkaus, keveys, perhe. Tämä elokuva nimenomaan kertoo perheestä ja myös perheen merkityksestä. Mitä ajatuksia siitä teemasta sulla itsellä heräsi? Mä muistan jo silloin, kun mä luin käsikirjoituksen ensimmäistä kertaa, niin mä itkin ehkä puolessa välissä siinä, missä isällä ja pojalla on semmoinen hetki, missä poika kysyy, että isi, miten tytöille puhutaan, miten rakkaudesta puhutaan, ja paljastamatta mitä isä kertoo, mutta tavallaan se hetki sen perheen sisällä, missä ne kohtaa toisensa ja missä se isä antaa niin kauniin neuvon sille pojalle elämään, niin mua itkettiin. Ja se oli ihanaa, koska mä olin ehkä olettanut itkeväni eri syistä lukiessani tätä käsikirjoitusta, tai en itkeväni ollenkaan, mutta sitten mä jotenkin se kauneus ja rakkaus kosketti mä tosi syvästi. Aivan. Toi on aika yksi selkeä kohtaus, sit jos sä katsot niinku elokuvaa kokonaisuutena, niin mikä siihen sussa teki vaikutuksen? Ehkä se kaikki valo, mikä siinä on, koska tavallaan teema ja aihe, ne on niin rankkoja, ne on tavallaan, ne ahdistaa niin helposti näin, niin se kaikki valo, mikä sen ympärillä on, jotenkin se mua viikutti tosi paljon myös itse vanhempana se, miten ne vanhemmat pystyy niin kuin kurjissakin olosuhteissa, miten ne pitää iloa yllä ja rakkautta, miten ne huolehtii lapsista niin, että lapsilla voi olla turvallinen olo ja turvallinen katse maailmaa, niin mua itse myös vanhempana viikutti ihan äärettömästi, että miten suojata omaa lastaan maailmassa. Mua itseäni liikutti elokuvassa just tää niinku perheen tärkeys, ystävyyden merkitys ja myös Joo. sisaruus. Joo. Mutta myös siis se, että miten ihania aikuisia oli esimerkiksi päähenkilö pojan ympärillä, kuten vaikka sinun roolihahmosi opettaja. Mitä itse ajattelet tästä sun roolihahmosta? Se oli myös mun mielestä ihan mahtavaa tossa elokuvassa, että ylipäänsä just kaikki aikuiset, että siellä ei ollut mustavalkoisesti ketään pahaa tai voitaisiin syyttää, että nämä ihmiset haluaa pahaa tälle meidän ihanalle perheelle, vaan nimenomaan sillä, että kaikki, että me tavallaan ollaan osa tätä systeemiä ja ikään kuin muukin henkilö joutuu toimimaan siinä niin vastoin omaa tahtoa, mitä hän haluaisi tai mitä ajattelee ehkä olevan oikein, mutta se on osa sitä systeemiä tavallaan toimittaa virkaansa siinä ja kaikkea, että se ristiriita siitä oli tosi jotenkin repivä ja ahdistava, mutta se on mun mielestä ihana, että siinä ei osoitella, että katso mitä tai sanotaan, että tää on paha ja tää on hyvä. Koska maailmassa aika harvoin lopulta edes ollaan niin yksiselitteisesti hyviä tai pahoja. Kyllä. Kiitos.